Joo, se olisi taas ilta vierähtänyt tässä kummasti. Tuosta otin pikkuhiljaa niin kuin lähteä sitten tätä puolta tekemään. Ja otin noin hyllyt tuota pois. Tyhjän siinä tietysti ja tänne uusiin laatikoihin ja sitten sitten siellä vaimo taisi tulla sieltä. Täällä kuvaa. Täällä on kylpytäkki näin. Niin. Siellä se on nyt valmis. Muuten päätti, että kannet vielä täytyy miettiä siihen. Kaksi autoa nyt kadoksissa jossakin. Mun mielestä niitä piti olla vielä kaksi jossakin. Ne on ne romuauto, ne ei taida mahtua tähän. Yksi ainakin mahtuu. No yksi saadaan, mutta olisi se kiva. Sitten ajattis poistaa joku. Joku mikä on ihan rikki. Toi pois. Niin. Tai sitten siirtää se tohon. Se voisi vaikka kirppikseen myös, eikö vaan? Tän. Niin. Mistä tää on? En minä tiedä yhtään. En mitään, mutta tuliko se Pertistä? Se voi olla. Tää on niinku jeeppi. Niin. Vois miten laittaa. Vois myydä. Joo, putsaa tän vaan. Mut ne on tuolla sit tossa katoksessa ne kaksi. Mä kävin kattomassa, mutta mä löysin. No No, täytyy kattoa huono. Joo. Tää on nyt tälleen, täällä on niinku... Onks sä niinku lopettelemassa? Joo, kyllä. Mä ajattelin tulla sitäkin kysymään. Joo. Mutta no niin, nyt... Se on nyt siinä, että me lähdetään syömään. Joo.